4, 3, 2, 1. Mennään. 170 vasen eri pitkä. Pyöreä menee. 5. Vasen eri pitkä. Hiivit sisältä menee 100. Oikee täysylinypy 150. Vasen täys miinus pidä ja oikee täysylinypyyn 100. Oikee eri ylinypyyn 7. Nyppy vasen laita 7. Oikee eri ylinypyyn sisältä tarkka 7. Nyppy keskeltä oikeelle 120. Vasen täys 5. Nyppy keskeltä 200. Oikee laita ylös. Nyppy 3 vasen K pitkä pyöreä. 7. Vasen täys pitkä yli 2 nypyn 120. Ylös. Ja oikee nopee sikaani pidä ja vasen täys. 100. Lyhyt oikein nopee pidä ja vasen täys. Oikee täys miinus ja vasen täys ei ahne. 100. Hae. Oikee täysyli nypyn sido huomio ja vasen nopee. Yli 2 nypyn pidä toinen nyppy. 5. Oikee nopee yli nypyn jatkuu. 5. Oikee K ei ahne. 7. Vasen oikee täys tarkka 7. Nyppy oikee laita 100 suoraksi. Nyppy keskeltä sido. Muista sitoo 170. Nyppy keskeltä 120. Pidä vasen laita oikee täys jarru. Nyppy oikee nopee. Ja 5 vasen eri yli nypyn. 7. Oikee täyslinypyn sisältä 5 huomio vasen koo pitkä. 100. Oikee eri pirun pitkä aukee kirraa alas älä 7. Vasen koo pyöreä ylinypyn 170. Nyppy vasemmalta keskelle ja oikein nopee sillalle, voidaan sitä rytkyä siellä. 7. Vasen eri pitkä. Aukee kirraa. 5. Oikee täysyli nyppy. 7. Oikee koo pitkä pyöreä. Lopussa nyppy. 100. Oikee täys miinus pitkä ylös. Lopussa nyppy. 200. Nyppy keskeltä ja nyppy oikee laita. Ja 170. Oikee täys miinus 100. Nyppy keskeltä, se on se keltaisen talon hyppy. Kato miten käy. Nyppy keskeltä 200 suoraksi. En täys 250. Yli nypyn ja nyppy oikealta keskelle tarkka. Ja vasen täys pitkä yli nypyn. Tarkka. Oikee täys 170. Oikee täys 170. Vasen täys yli nypyn. 120. Vasen täys yli nypyn. 120. Vasen nopee. Vasen nopee. 150. Yli nypyn. Ja hai oikee täys miinus pitkä. Sisältä tarkka. Ota tarkka. 120. Hyppy keskeltä 170. Suoraksi ja vasen täys miinus pitkä jarru. 100 huomio vasen koo ei ahne. 150. Hyppy vasen laita 200. Oikee eri pitkä pyöreä aukee ja kirraa yli nypyyn. Eri 7. Vasen täys yli nypyyn 100. Nyppy oikee laita 100. Nyppy 3 vasen K ylös. 120. Nyppy vasen laita, nyppy vasen laita. Huomio oikee K. Huomio oikee K. Ja
nyppy vasen laita. 120, nyppy 3 vasen, K-pitkä pyöreä. Ja oikein täys. 120, hai vasen täys, miinus yli nypyn, huomio, pidä! Pidä! 100, oikein K, 100. Oikein täys, 100. Nyppy vasemmalta oikealta, 100, huomio, nyppy vasen K. Pyöreä. Lopussa nyppy. 100, vasen laita ja oikein täys. 100, oikein täys, miinus. 150. Oikein täys, yli nypyyn. Sikaani, tarkka. Vasen täys, miinus. Sulparin paikka, sulparin paikka. 170 suoraksi, vasen täys, yli nypyyn. 100. Hai oikein täys, miinus, yli nypyyn. Miinus. 170. Vasen täys, yli nypyyn, nypy, vasen laita, sido, jarru, 5, oikein nopea, pitkä. Lopussa nyppy. 100 nyppy, oikein laita, 100 vasen täys, miinus pitkä yli kahden nypyn. Just. 120, pidä oikein laita, nyppy, koo, sido. Sido. 150. Oikein täys pitkä. 7. Vasen täys, pirun pitkä, 7 vasen koo, risteys, tilaa. Ja vaan yhdellä asetuksella. Oikein täys miinus, 120. 170 vasen täys yli nypy. Ja oikein täys. 120 nyppy keskeltä. 150. Pidä oikein laite ja vasen täys miinus, pirun pitkä, lopussa nyppy, pidä. Ja oikein täys miinus yli nypyn. 120. Vasen täys, pidä. Ja oikein täys yli nypyn maaliin. No ei ihan osunut yhdellä asetuksella. Ei, yritin. Joo, ei ihan hyvä yritys. Ei tossa kauan aikaa.